Terve kaikille. Hei, oikein ihanaa viikonloppua. Mä ajattelin sen kunniaksi pelata tällaista, tai no, mä en tiedä, onko tää sen kunniaksi, mutta ajattelin pelata tällaista Egg Kevin's Housea. Eli tää on siis storypeli. Voi ei. Kevin on saanut yhden ystävistään vaikeuksiin koulupäivän aikana. Sinun pitää antaa opetus kananmunittamalla hänen talonsa. Okei, mun pitää valkkaa, onko mä mies vai naishahmo. Mä luulen, että mä otan tämän naishahmon. Sam Female. Surullisen näköinen tapaus, mutta ei voi mitään. Ei nyt lähti. Tubili, harkitse sitä. Ei vitsi, nää tekstit menee nopee. Ei Sam. Kevin sai mut tänään vaikeuksia koulussa. Sen pitää maksaa siitä. Billy, sä laitoit purkkaa se hiuksii. Mitä? No jonnekin mun oli se purkka laitettava. Voit sä auttaa mua kananmunittaa se talon, okei? Okay? Okei, mä voin valkkaa. Mä vastaan, että no, no way. En varmaan auta, Billy. Ah, hyvä on. Mä teen sen sit ite. Eli Billy will remember that. Billy muistaa sen, että mä oon auttanut sitä munittaa sitä taloa. Hirveä pahis. Oh. Oh. Billy! Mitä sä just teit? Nyt juostaa! God. Ne jätti purkan tohon noin. Kuka tää on? Oh, hetkinen. Kevin! No niin, tää on Kevin. Ei vitsi, ne poltti Kevinin talon. Jätti purkan siihen eteen. Okei. Okay. News reporter. Me ollaan nyt täällä parhaillaan live-kuvassa. Bloxvillessä. Tän talon edessä tää palaa. Meillä on nyt tiedossa, että täällä on naisen ruumis on löytynyt talosta. Häntä ei tiedetä, kuka hän on. Ja myöskin tulipalon syy on tuntematon. Mutta tutkimukset jatkuvat. Todellakin traaginen tapaus. 20 vuotta myöhemmin. Ensimmäinen yö. Oh my god. Tää on siis kauhupeli. Uskokaa tai älkää. Okei, Billy. Oh, no niin, nyt ne on kasvanut. Hei jätkä, toi palo teki todellakin tuhoja tohon taloon. Joo, sääli ettei ne löytänyt ikinä syyllistä tohon paloon. Ai ei voi. Joka tapauksessa mennään tutkii sitä paikkaa. Mä en voi uskoa, että saitte mut tulee teidän mukaan. Mitä? Et sä oikeesti haluat tulla isoks Blogstubessa? Onko sun mitään tietoa siitä, kuinka paljon katsojia on tällaisilla kanavilla, jotka tutkii hylättyjä paikkoja? Me voidaan kuvata täällä näin, niinku, feikata niinku, mitä me halutaan. Ja kaikki typerykset uskoo tän kaiken. Mä vastaan, että it's not right. Se ei oo oikein. Tää ei nyt tunnu oikein hyvältä, Billy. Me ei oikeesti voida käyttää tätä hyödyksi. Kuka oikeesti välittää? Ihan sama. Mennään sinne. Okei. Okay. Mä en ehtinyt ihan kaikkea suomentaa tosta noin, mutta me varmaan pärjätään. Wow! Kattokaa tätä paikkaa. Kivan näköinen. Mä oon ihan myyty. Siis tää on ihan paras paikka videoita varten. Mä oon sun kanssa ihan samaa mieltä. Mä en oikeesti tiedä tyypit. Mä haluan ensin oikeesti kierrellä täällä paikkoja. Ihan sama. Nähdään tuolla ulkopuolella. Ja jotakin. Mitähän se sano? Explore the house. Eli nyt mun pitää tutkia taloa, selvää. Eli mä oon tällainen... Sam on tällainen vastentahtoinen nainen tässä näin. Mä en haluais nyt olla messis tässä hommassa kyllä yhtään. Mutta tota... Ilmeisesti mä oon näiden sällien kaveri, niin mun pakko olla. Swag. Fun dungeon. Hassu tyrmä. Okei. Okay. Pitääköhän mun löytää täältä jotain? Mä en tiedä yhtään, mitä mä oon tässä tekemässä, mutta tota... Mihin nää kaverit katos? Menis ne ulos? Okei, okay, mä etin täältä näin, jos täältä jotain... Mun pitää varmaan mennä tonne dungeoniin, mä epäilisin, mutta tota, mä en oo ihan varma. Katotaan tää. Sitä jääkaappi. Ei tänne paljon jääny jäljelle ton... munittamisen jälkeen. Okei, katsotaan tää Fun Dungeon.
lukee tänne. Minkä takia tää on tehty nimellä Fun Dungeon? Okei, mulla on nyt paha olo, mutta täytyy lähteä äkkiä. Mitä olisi tapahtunut, jos mä en olisi lähtenyt? Seinässä lukee Robux. No, mitä sä oot mieltä tästä? Mä vastaan, että there was a creepy door. Siellä oli tollanen omituinen ovi. Mä oon aika peloissani. Tuolla oli tollanen ovi, missä luki Fun Dungeon. Jotkut huligaanit on varmaankin vaan niinku sen kirjoittanut siihen. No sittenhän se on siinä niin. Steven, muista tuoda sun kamera huomenna. Me tavataan huomenna illalla täällä näin. Me tehdään meidän eka video. Vitsi, puolet jäi tosta tekstistä nyt kyllä sanomatta, mutta myöhemmin samana iltana. Täytyy tietää, mitä on kellarissa. Okei, nyt mä näen. Onks tää nyt niinku unta vai totta? Billy? Steven? What's in the basement? Mitä on kellarissa? Okei, mun pitää mennä katsomaan nyt siis Fun Dungeoni. Avataan ovi. Okei. Ehkä tää ei ookaan hyvä idea. Okei. My hero. Nyt mulla olikin puukko pöydällä. Mä tunnen itseni turvallisemmaksi, kun mulla on tää veitsi. Joo, kyllä. Yö kakkonen. Noniin, tää on se yö. Ootsä valmiina, Steven? Jep. Mennään nyt näyttämään, mikä on meininki. Sam! Mä laitan, että I'm unsure. Mä oon epävarma. En mä oikein tiedä. Mä oon vähän epävarma tästä näin. Sam, sä oikeesti mietit ihan liikaa. Nyt vaan mennään sinne sisään. Tästä tulee varmaan hyvä setti. Okei. Mä seison tässä. Ja sitten tehdään tää alku. Sam, me etsii jotain, millä voidaan tehdä ääntä. Mä haluun saada ihmiset vakuuttuneeksi siitä, että tää paikka on sellainen, että täällä kummittelee. Ja sit mä en ehtinyt lukea sitä, mutta find way to make some noise. Mun pitää keksiä, miten mä teen täällä ääniä. Että saadaan hyvää videosettiä. Okei. Okay. Täällä ei ainakaan ollut mitään. Onks tota... Jätkä kuvaa jo, okei. Okay. Joo, no. Äkkiä sitten. Eli tota... Mikä tää on? Pound wall. Pitäisikö mun iskeä tätä seinää, jotta mä teen ääntä? Mä laitan yes, kyllä. Tää pitäis tepsii. Noniin, nyt lähti kuvaukset. Terve internetti! Tänään me tutkitaan tällaista hylättyä taloa, joka palo maan tasalle tossa. Huhutaan, että täällä on kummituksia äidistä ja pojasta, jotka täällä kummittelee. Itse asiassa... Joo, nyt mä näköjään hakkaan siellä. Ähäm! Niin kuin näette. Nää sielut ei oo kauhean tyytyväisiä meidän läsnäoloon. Jotenka me jätetään tää nyt tähän tänä iltana. Ja huomenna me yritetään sitten kommunikoida Uijaa laudan kanssa niiden kanssa. Eli huome jatkuu. No, mä voisin sanoa, että tää oli oikeesti aika niinku menestyksekästä. Mä vastaan, että siinäkö se oli. That was it. Oliks se siinä? Joo. Siinä oli nyt tää ensimmäinen ilta. Me annetaan nyt katsojille vähän niinku esimakua. Joka tapauksessa lähdetään menemään. Tai lätkimään. Okei. Okay. Mä meen vähän niinku etukäteen. Voi mitä hetkinen se sanoo se Steven? Se lähtikö se etukäteen? Yö kolme. Okei, joo, se jäi jotain järjestelemään. Mitä sä luulet, että Steven halusi järjestellä? Ei mitään tietoa. Se varmaan halusi laittaa jotain kameroita tai jotakin. Näit sä muuten kuinka paljon tätä katsottiin tätä videota? Mä vastaan, että ei. En.
No kuinka paljon sitä katsottiin? Kuunteles tätä! Se sai 3000 katselukertaa. Me tehdään niin paljon rahaa tällä. Joka tapauksessa. Ei anneta enää Steveni odottaa. Okei. Steven? Missä se oikein on? Toivottavasti se ei ole jänistänyt tästä. Meillä olisi vähän hommia tehtävänä. Okei, mä kysyn tota... What if something bad happened? Mitä jos jotain pahaa tapahtui sille? Tää paikka on oikeesti niin... pelottava tai sellainen. Älä oikeesti naurettava. Ei kukaan usko tollaseen. Ja sama. Mennään katsomaan. Okei, eli find Steven. Eli nyt pitää etsiä Steven. Steven jäi järjestelee kamoi tänne näin, mutta tota, en mä näe täällä kyllä mitään tota kameroita. Se on, onko se Fun Dungeonissa Steven sitten? Sinne ei pääse. Ei tuu enää eetä tää. Okei. No. Se ei nyt sitten oo täällä. Ellei sitten. Niin. Ellei se oo siellä sitten. Luulet sä, että se olisi mennyt tonne noin? Meillä on vaan yksi keino mennä ottaa selvää. Joo näin on. Ovesta vaan sisään. Steven! Oot sä täällä? Steven! Lopeta se pelleily meidän kanssa. Tuu tänne, me nähdään sut. Pili, mä en oikeesti tykkää tästä näin. Lähetään menee täältä näin. Soitetaan poliisille tästä. Ei Sam! Me etsitään se itse. Mennään tsekkaan nää huoneet. Okei. Okay. Look for any clues. Eli nyt pitää etsiä vinkkejä, minne Steven on voinut mennä. Onko Steven mennyt tänne? Ei, hei, mikä toi on? Mikäs tässä on? Hei, sen kuulokkeet! Onks nää Stevenin kuulokkeet? Hei! Mitä nyt kävi? Joku täräytti. Okei. Okay. Billy! Billy on siellä kiinni. Mitä täällä on tekeillään? Oo hyvä. Älä huoli hänestä. Se on vaan kolkattu. Se ei kuule sua. Okei, okay, nyt mun pitäis vastata tälle näin. Mitä mä kysyn? Kuka toi on? Mä laitan, että please let us go. Päästä meidät please ulos. Päästä meidät ulos. Mä luvataan, ettei me kerrota kellekään. Mä vähän pelkään, ettei niin tuu tapahtuu, Sam. Hei, tää on Kevin. Jotenka, Sam. Muistatko sä nyt mut? No kyllä mä nyt muistan. Kevin! Kevin! Ootko sä sinä? Kyllä, Sam. Se olen minä, Kevin. Mun täytyy pyytää anteeksi, mitä mä just tein. Mut mulla ja Billillä oli vähän bisneksiä kesken. Joka tapauksessa mä alan olla kärsimätön. Herätetään hänet. Ah, okei. Okay. Mitä on tekeillä? Odotas! Kevin! Sä oot hengissä! Miksi sä oot köyttänyt mut tänne? Sä varmaan ajattelet, että mun olisi pitänyt kuolla siinä tulipalossa. Mut mä en ollut silloin kotona. Mä missasin bussin, niin mä en ehtinyt. Mutta mun äiti Parka oli kotona ja se jäi loukkuun. Tää on ainut kuva, mikä mulla on enää siitä muista. Oi kamala. Joka tapauksessa meillä on paljon puhuttavaa. Mitä? Muistatko sä, kun sä poltit mun talon? Mitä? Ei sulla ole minkäänlaisia todisteita siitä. Älä viitti. Oh, no siinä on se purkka. Muistuttaako tää purkka sua jostakin? Mä löysin sen ulkopuolelta. Mä... Sulla ei ole mitään sanottavaa. Mitään, mitä sä sanot tai teet, ei enää auta. Please, Kevin. Se oli onnettomuus. Mä en koskaan halunnut tehdä sitä oikeesti. Ei silloin enää väliä. Se, mitä sä teit, se pilas mun elämän. Mä en pystynyt pelastamaan mun äitiä. Vaikka mä yritin mennä auttaa sitä, kuumuus oli liikaa. Ja sen takia mulla on nyt tää palovamma naamassa.
Se oli ainut ihminen, joka mulla oli elämässä. Ja sä veit sen multa. Mä en koskaan pääse yli sen kuolemasta. Mä vietin 20 vuotta eläin täällä kellarissa. Sori. Ja mä etin syytä tälle näin. Tai kostoa odotin. Ja nyt se vihdoinkin tapahtui. Sä olit tarpeeksi typerät, sä eksyit tänne. Mitä sä teet meille? Sä tuut kohtaa saman kohtalon kuin mun äiti. Mä aion sytyttää tämän paikan tulee. Ja sä aiot mennä mukana. Come on, Kevin. Sun pitää miettiä tätä näin. Haluatko sä oikeesti tehdä tän? Mä oon nyt miettinyt tätä tässä 20 vuotta, Billy. Karma on tulossa. Hyvää jatkoa, Billy. Hyvästi, Sam. Tai siis hyvästi. Oh my god, nyt se sytytti tän tulee. Sam, meidän pitää päästä ulos täältä. Ai niin, hei, mulla on puukko. Mistäs tää nyt tuli? Cut through the rope. Okei, mun pitää leikkaa tää, okei. Okei. Mitäs nyt? Sam, nopeesti, tuu auttamaan. Okei. Eli mun pitää ottaa nyt tää Billy täältä. Eli mä leikkaan nää köydet. Noni. Kiitos. Nyt mennään ulos täältä. Okei. Okay. Okei, tää jatkuu. Kevin lähti. Kevin! Etkö sä voinut jättää vaan sen sinne kuolemaan, Sam? Se olisi vihdoinkin saanut sen, mitä se ansaitsee. Ehkä mä en saanut mun kostoa tänä iltana, mutta uskokaa tai älkää, mä saan sen jonain päivänä. Okei, nyt meidän pitää päättää, että mitä me tehdään Kevinille. Let him go, kill Kevin. Mä laitan let him go. Se on kärsinyt tarpeeksi 20 vuotta kellaris. Okei. Missä on Steven? Me ei löydetty sitä. Minkä takia minkään tän piti tapahtua? Sam, kuinka sä voit päästää ton vapaaksi? En mä voinut oikeesti satuttaa sitä. Se oli meidän kaveri. Oh no. Lähetään menee täältä. Okei. Oliks tää nyt hyvä juttu? Missä se... Hei, tää loppu! Ending! Pasifist. Okei, pasifisti. Eli mitä tää sanotaan? Billy oli koulukiusaaja ja myöskin tämmösen kummitusryhmän johtaja. Sam pelasti hänet basementista. Hän on hengissä. Kevin oli Billyn kiusattu. Ja tässä sanotaan, että jätti Samin ja Billin ja Stevenin kuolemaan kellariin. Sam pelasti hänet. Steven oli Samin ja Billin kaveri. Hän oli kameramies. Kukaan ei tiedä, missä hän on. Ja Sam ei halunnut auttaa Billyä kananmunittamaan taloa. Oli tuossa kummitusryhmässä ja säästi Kevinin hengen. Eli siinä on nyt... disconnected. Eli siinä on nyt, mitä kävi tässä näin. Tää oli mielenkiintoinen. Tässä on ilmeisesti erilaisia loppuja. Katsotaan, täällä on bad get. Elikkä joo. Eli täällä näkyy niinku mitä kaikki eri loppuja olisi saanut. Eli mä sain tän pacifist. Eli se oli aika tommonen niinku yleinen loppu. Se oli ilmeisesti hyvä loppu. Mutta täällä on tällaisia hardejakin loppuja. Eli tässä olisi voinut käydä paljon huonomminkin, mutta nyt me ei saada tietää, mitä Stevenille kävi, mikä on sinällään vähän ikävä juttu. Mutta pelaamalla tätä peliä lisää, niin saa selville näitä erilaisia loppuja. Tämä oli oikeasti todella mielenkiintoinen storypeli. Hei, palaan lopettelemaan tähän näin. Kiitos tosi paljon, kun katsoit tän näin. Ja jos kiinnostaa, niin kannattaa käydä testailemaan näitä. Ja jos sä tykkäsit tästä, niin jätä ihmeessä tykkäystä ja tilaa kanavaa. Ei muuta kuin moikkaa.